Tervetuloa tutustumaan Rooliko-ohjelmiston käyttöön. Vuokraussovellus, joka tarjoaa varauskoneen, hoitaa kalustonhallinnan ja laskutuksen automaattisesti. Aloita kirjautumalla sisään. Käyttöönotto sujuu vaivattomasti. Seuraavaksi lisäät järjestelmään kalustosi, autot, veneet, kelkat, vain muutamalla klikkauksella. Määrittele tuotteiden hinnoittelu nopeasti ja helposti tuntihinnoittelusta aina kuukausihinnoitteluun. Tarvitsetko hinnoitteluun sesonkihinnoittelua? Luo sesonki ja kampanjahinnoittelu eri jaksolle, vaikka kesän kovimpiin kysyntäpiikkeihin. Lisää varauskoneskripti kotisivuillesi, se käy kädenkäänteessä, eikä vaadi teknistä osaamista. Varauskone näyttää asiakkaalle reaaliaikaisen saatavuuden ja mahdollistaa varauksen, lisäpalveluiden, vahvan tunnistautumisen, luottotietojen tarkastuksen sekä verkkomaksamiseen kaikki yhdellä kertaa. Vuokraamon hallinta näkymässä käsittelet varaukset sujuvasti ja pysyt tilanteen tasalla. Liiketoiminnan kehitystä voit seurata selkeän ja visuaalisen raportoinnin avulla. Katso lisää verkkosivultamme ja varaa esittely netistä.